No niin, tervepä terve, arvon katselijat, se on Tikru kakkonen paikalla ja tänään jatketaan taas Beyond Good and Evilin parissa. Ja viime kerralla saatiin meidän Factory-reissu päätökseen. Ja Double H on vähän heikossa hapessa, mutta me ilmeisesti saatiin se pelastettua. Ja tosiaan Page on valitettavasti ilmeisesti viety Slaughterhouseen. Ja sinne me ilmeisesti oltaisiin vähän niinku seuraavaksi menossa. Ja ilmeisesti miten sinne pääsee, niin meidän pitää ihan kisaan osallistua, eli reissiin. Mitä näitä ollaan muutamia tässä vapaaehtoisia vedelty. Ja sitten sieltä se kisa periaatteessa jättää kesken ja sieltä löytyy joku salainen polku sinne Slaughterhouseen, johon ei muuten ilmeisesti pääse. Mut. Joo, en mä tiedä, onko me periaatteessa nämä höpötykset vedetty viimeksi. Viimeksi loppuun, ja täältä me katsottiin kaikki mitä oli, ja sulle me juteltiin, joo, kyllä me vissiin juteltiin kaikille. Joo, katsotaanpa sitten tässä Slaughterhouses. Bring back proof of the human traffic taking place at the Slaughterhouses. Mä en tiedä miksi tää mikkiständi on ihan päin peristä. No, ehkä se on siinä ihan ok. Joo, mut meidän piti vissiin mennä sinne I'll be back to check up on Double H. Sä huudat. Niin, mennä takaisin sinne sinne sarvikuoneen mestaan. Ostaa sieltä ilmeisesti. Mä en muista mikä. Oliko se joku hyppyjuttu? WWTAO. We work together as one. Carlson and Peters, page 823. Mä en tiedä, mitä se tässä äsken. Siis tuliko Double H meidän messi? Nice! Siis äsken se oli ihan niinku heikossa hapessa, mutta se oli vaan silleen, että hei. You and me. Ja siis kyllä mä oon sitä mieltä, että kyllä Double H, kyllä me Double H, no. Se kun on meidän mukana, niin kyllä me Page pelastetaan niin easy. You're gonna be alright. I think so. That's the second time you saved my life, Miss Jade. Mikä D-Bud? Hallo. Carlson and Peters, page 823, Miss Jade. I thought the slaughterhouse sector was block 2, wasn't it? Affirmative. I heard that there is a secret passage leading off from race 3, which is taking place near the slaughterhouses. It might still be usable. Joo, näinhän me tehdään. Okei, the Double H tuli meidän messi. Nice. Ja itseasiassa tästä tuli kommentti, se oli ehkä vähän jopa sellainen spoileri. Mä en muista mihin jaksossa se tuli tosiaan sitä, kun mä ihmettelin näitä, että miten tää näytti, että täällä oli vielä animal. Miks tää itse animal? Niin se oli mielestä täällä joku onks täällä joku, siis joku kala jossain niinku, ei. Näyttääks se? Ei se sinä niinku näytettä. Mä sit, että se oli niinku joku kala jossain tyyliin akvaariosta jossa. Mustankohan mä sen kommentin, että ihan väärin. No anyway. Tää nyt ei ainakaan näyttänyt kyllä enää. Joo. Mut me varmaan mennään, eikö hetkinen, oliko meillä jotain uutta, että me päästään täällä alueella. All for Iris, no niin, kato. Täällä on kato, ei mitä? Kuka täällä? Hey Rob, you left your taxi. You betcha, we can't even leave Hillis anymore. And there are some amazing whales out in the open sea right now. Miks mä en muista tätä hahmoa? Safe and sound in its shell. The precious pearl is... Keep up the good work, guys. I just collected 3 more pearls for you. Okay. Shawnee plus Iris. Peace. Niin saatiinko me niinkun sinne muuten niitä pearleja? Tämähän oli se hemmetin varasto. Tai se juttu. Ja kerättiinkö me viimeksi ne? Mä en muista. Kerättiinkö me viime kerran lopun? No, käydään katsotaan. Tai sitten se olla, että me kerättiinkö viime kerran lopun.
Siis tää mikä oli... Hetkinen, missä se tässä niinku oli? Missä se niinku oli? Siis tossa niinku periaatteessa... Siis mä en vissiin ite pääsi sinnekö. Se on kiva, kun se double ace niinku blokkaa. Okei, no joo. Olokot. Se oli mun mielestä 15 se seuraava Monta Pearlia tarvii siihen ostoon. Ja tota... Meillä mun mielestä pitäis olla kyllä se. Carlson and Peters, page 823. Jaa, mutta tää on selkeesti vähän niinku... Et nää meidän tekoset on vaikuttanut silleen, että tää nyt... Airista pikkasen kannatetaan enempi. Täällä ei varmaan ole itemeitä. Tää on noit kyllä. Mä etten osta kyllä. Tosiaan, onks mulle kyllä taita... Odotpas, mites... Tässä näppäimet. Tosta sä olet jo 16 pearly. Ei meillä ku yks, ne pitäisikö meidän ostaa? Pitääks mun taas laittaa tää meidän tota... Ei, mä kunhan sen ostaa niinku nää. No, sen mä sit vissiin ostin. Niin kun mä mietin, että onks meillä tota, kun me saatiin se neljä... Neljä lukukortti. Mitäpäs täällä? Et päästäänkö me sen avulla nyt jonnekin? Paljonko meillä itseasiassa on niinku mashia? Siis onko meidän rahaa ollenkaan, kun tää nyt ei niinku näytä... Näytä niinku antavan mitään niinku vaihtoehtoa ostaa näitä, vaikka me nyt... Eiku hetkinen, pitääks mulla olla se... Tää massikortti valittu. Aivan, no okei. Okay. Meillä on 7 tonttua rahaa. Sanotaanko mä 2-4 tonnia? Ei tän tietysti hirveesti muuta ostettavaa kyllä oo. Miten sä menet tuhata tänne rahaa? Tosta on toi, tosta saadaan yksi hipari lisää. Ja tota, ostetaan nääkin tästä. Eikö se oli vissiin joo, se oli vaan yksi per, joo. Sitä mä ajattelinkin, että se varmaan molempi. Okei. Okay. No, sinnehän ne massit aika lailla meni. Mitä me saatiin täältä sillä? Mä edes niinku muista. Mikä tää on? Iris 513. Eiks me olla... Tämä on sellainen mielikuva, että me oltais... En mä tiedä. Joo. Vissi, kai. Ne mä tiedän, voitais me lukea toi sit seuraavalla. Törmään kerran kun tallentaa. No, itseasiassa tossa olis. No, peris. Kuuliks tää vaan niinku se, että se lukee se vaan? Human traffic at the Nutripills factory. Reporters, Double H and Shawnee. Okei. Okay. Ei tää on ilmeisesti se meidän niinku viimeisin. According to the Alpha sections, the shuttles between the factory and the slaughterhouse ensure the provisioning of our soldiers. But our reporters have successfully infiltrated these places. The factory is actually a cover for human traffic. Oh my god, siinä se meidän ottama kuva. Hundreds of victims are sent there daily under the surveillance of the Alpha sections. The Alpha sections themselves are controlled by the Doms. The Alpha sections are traitors under the pay of the Doms. Kyllä. The Alpha section, the Alpha... They have been exposed. Siinä oli meidän tekosi. Okei. Tota. Katsotaan, että oliks täältä mitään. Päästäänkö me... Eikö tää vaatii tää sen tähti? We need a special key. Joo, meillä ei oo tähteä. Meillä on vaan 3 ja 4, me ollaan yksinkertaisemmissa kuvioissa. Siinä on! Aivan. Mihin tämä menee? Shed. Goddammit, rats. Joo, tutkitaan tosiaan varmaan tällä kerralla me... Kaikki eri mukaan keritään kyllä ihan tota... Päivälläkin tekee, mutta jos tää tosiaan on unlockkautunut uusi alue, tai tää siis salareita. Code! Hetkinen. Onko tää muuten se...
joka antoi sen sieltä sieltä baarissa. Meillä ei varmaan ole, onko meillä tallessa? Onko mulla inventoria tässä videopelissä? Object mails. Se kyllä ottaa nyt tallentoa mihinkään. Pitäisikö meidät mennä takaisin sinne? No me ei tässä nyt tällä hetkellä pystytä tekemään mitään ilman sitä koodia. Niin mennä takaisin sinne baariin, koska mulla on sellainen, koska siis sehän antoi koodin johonkin aarepaikkaan. Ja mulla on sellainen kutina, että se olisi ollut niin kuin periaatteessa tällä alueella. Ja toi nyt oli niin kuin aika selkeästi. Mä en tiedä kertooko se enää sitä vai kertooko se vaan sen kerran. Katsotaan. Joo. In a shed fountain square, joo, eli se on se. Ja siis antoiko se, siis se ilmeisesti antoi meille jonkun itemin, mutta siis se oli joku niinku ticket. Mut kun mulle nyt ei vissiin, onks meillä... Sack, mikä on sack? Okei. Tässä on meidän kepakko. Ei niinku, tää on mun mielestä niinku se meidän inventori. Onko se täällä joku koodi? Kastellakki. Hilja Army Iris Flash. Tää on se factory entrance. Locker code factory. Loading dock code factory. Joo, ei se oo täällä. Mut se mun mielestä se sanoo sen silloin suoraan. Niin me pystytään tälleen. Carlson and Peters. Se on sellainen, se on sellainen niinku mukana. Okei. Mut joo, tässä vissiin nyt on tää meidän inventori, ettei se niinku... Siinä on noin rahat, pearlit, kamera. Eiku niin täällä, tän saa auki. Room 03 ticket, Alpha Sections ticket. Okei, täältä se löytyy. Dream on trigger parks, joo. Animal detector, pair detector, super attack strengthened, joo. Eli onko se siis niin kun... Mitä mä teen tän? Okei, joo, tossa on toi koodi. Onko se toi Alpha Sexus vai onko se tää Room 3? Se on jompikumpi noista. Okei, okay, tää toimii näin. Okei. Okay. Ja se on todennäköisesti, joo. Tää on Room, niin ei se Room 3 oli tohon, eli se on se Alpha Sexus tiketti. Ehkä. Eipä meillä muutakaan mahdollista on. Ai se on don't break up the team. Miksi on niinku D-pot? D-spots. Okei. Eli hetkinen, jos mä otan sen niinku... Se on... En mä saa vissiin sitä tästä niinku suoraan. Ahat, nää niinku spawnaa. Siis tästäkö pystyis niinku farmaamaan vähän niinku rahaa? Okei, mikä se oli? Se oli joku H... Vitsi, kun mä olisin voinut kattoo sen siinä vaiheessa. Se oli H jotain. Ei se siis täältä. Sitten tääkö. H7F4. Vähän en oo kyllä varma, että onko se tää, mutta... H... Nyt mä unohdin se. H7F4. Oliko? Miten voi unohtaa? H7F4. Correct code! Nice. Kyllä. Näin se tehdään. Tää oli aika nättiä tää. 18 pearlia tällä hetkellä. Joo. Eikä me nyt varmaan, toi oli todennäköisesti ainoa uusi alue, mihin me täällä päästään. Viikkaisin.
periaatteessa tästä kartastahan pystyy kyllä tietyllä tavalla vähän huijaa noit varmaan nyt salarialueet tyyliin, mutta tota... Tää ei tosiaan tuu olemaan mikään 100% läpipelu, niin... Hello. Yeah. Account identification. Okay. Eiks täällä ollut vaan niitä... Niitä tota... Joo, niin se antoi niitä, joo. Ei sulla ei periaatteessa mitään. Mitään muuta. Niin tosiaan, kun ei oo 100%... Hetkinen, eiks täällä ollut se? Joo. Mikä täällä nyt jotain, mitä me pystyttäis tekemään? Mä kyllä keksin, että mitä me nyt voitais tuolta tehdä. Mut niin, tosiaan. Kolmas kertaa en sanoa, mitä olin sanomassa niin, että kun ei oo mikään online-pelailu, ei oo tarkoitus olla mikään 100% läpipelu, niin me varmasti ruveta metsästään näitä kaikkia salareita, mitä täällä on. Mut ilmeisesti jotain oltiin jo löydetty silloin sillä derppailukerralla. Sellaisia, mitä jotkut teistä katsojista ei ollut löytänyt omalla pelikerralla, joten se on tietysti ihan kiva. Kiva. Mut joo, eikä me nyt mennä varmaan suoraan sinne Mamagolle. Sehän oli sen Rhino-meston nimi. Tuolla noin reissit, ne me ollaan tehty, eikö me tehty ne molemmat? Ja tota... Sitten meidän repairot. Joo. Ja siis tämähän ei vissiin... ...oo muuta. Pearlia on kyllä... Ah, tää kyllä elukoitakin ihan virusti. Mut se on taas näistä niinku elukoista, että tää hyppi, että niinku mitkä näistä on kuvattu ja mitkä ei niinku mitään. Muistatko mä enää vielä niin hanurista ottaa kuvia näistä. Species already taken, joo. Niinku näistä rupeet arpomaan, et joo, en lähde tähän. Niin siellä on tosiaan mamma, kun Slaughterhouse Race, sinne me varmaan mennään kotiin, ei varmaan tarvi mennä tässä kohtaa. Joo. Mamago! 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 Lähtään tästä chillaille tänne rytmeen. Joo, joo. Tulee vissiin mitä on. Joo. Sä korjailet siellä. Miks tää on tällainen syvennys? Miks tää kamerakulma muuttuu? Mä taisin ihmetellä, että teisikö se ekaa kerrankin, kun mä tulin tuon. Pitäis melkein tahottaa saveist, kun ollaan osteltu. Joo, se oli 15 pearlia. Miks tää nyt? Katsotaas nyt. Se oli se jump kit. Eiks me nimenomaan tarvittu toi jump kit? Joo, ja Space Engine, joo. Mä oon vähän... No siis, se oli oikeastaan aika selvä tässä, kun siitä kerrottiin periaatteessa, että mitä kaikkea me tullaan menemään siinä alussa. Ja tosiaan se Factory Slaughterhouse, ja sitten ilmeisesti mennään sinne. Eikö siellä Moon Base ollut kanssa, eli se on todennäköisesti se viimeinen. Onko tässä joku sitten välissä? Mikä tää oli? Flight Stabilizer. Tarvitaanko me nää molemmat? Ei, tulenko tässä siis joku Pearly Grindaus-vaihe sitten mahdollisesti? En tiedä. Mut joo, eiks me nyt tarvita tää jump kitti siihen, että me päästään tota... Hi Hal. You wouldn't have anything by chance for jumping over waves. And with jumping over protection barriers as a bonus, huh? Take this jump kit, Jade. You won't be disappointed. Joo, haluaisin kyllä, saaks mä niinku ostos. Kyllä, sinne meni 15 pearlia. Okei, eli nyt taas niinku ei käy sitä, että ei tiedä mitä pitää tehdä. Eli siis right-klikki. Hypätä, joo. Se on siinä. Mä mietin, että pitäisikö mennä healthia tämän pikkasen ostaa. Ihan just in case. Account identification, okay. The repair pod restores one range of your repair potti ainakin. Boost capsule triples your maximum. The repair pod restores one range of the repair. Starkos restores one heart of your energy.
Pitäisikö meidän tuhota ihan nyt rehellisesti kaikki rahat jostain? Eikö täällä ole lisää noita helttiitämeet, koska niithän meidät vähän puuttuu periaatteessa. Not count, identification, okay. A box of kebabs completely restores your energy. A set of pods completely restores your vehicle's energy. A set of pods completely restores your vehicle's energy. Eli nyt ollaan niin sanotusti tyhjä taskuja niin pearlien kuin rahojen suhteen. Ja otetaan tähän kohtaan save. Ja sanoo puhelin. Siihen, joo. Mä veikkaan, että me ollaan aika lailla puolisvälissä, jopa puolen välin yli tässä vaiheessa. Tässä nyt ei enää ihan super paljon välttämättä ole pelattu. Tietysti en sen tarkemmin tiedä, mutta pikkasen katsellut noita How Long to Beat-tejä. Se on siis 10 tuntia, meillä nyt on se lähemmäs 6 tuntia pelattu. Okei, sitten se olisi sinne Slaughterhouse Race. Eikö siinä nyt ollut se Protective Pärä? Katsotaanpa se. Joo, se hyppii sillä. Okei. Okay. Missä se barrieri nyt tuli eteen? Mä vaan meen, mä vaan hyppään. Hyppäs liian aikaisin! Okei. Okay. Otettiinko me, että me vissi otettiin damakeen sitä. Okei, okay, otetaanpa jo uusiksi. Tää on vähän niinku vaikea hahmottaa, että vissi vaan toi... Taas liian aikaisin. Voi mummo. Pitääkö mun käyttää eri kuvakulmaa sittenkin? Tästä on aina vähän vaikea hahmottaa. Okei. Okay. Taas liian aikaisin! Miten mä en hahmota tota? Siis ihan niinku oikeesti. Se on sitä niinku palmattavaa toimintaa. Käytääpä ne uusiksi. Nyt! No niin! Ei se sen vaikeampaa. Olisi aika vaikea. Okei, nythän me päästään periaatteessa niinku uusille huudeille. Me voitais varmaan tutkia ensin tätä aluetta pikkasen ennen kuin me mennään. Tää kamerakulman vaihto on kiva. Ennen kuin me mennään, koska siis täällähän nyt on ihan selkeästi jotain. Kattokaa nyt. Ai. Tääkö mä nyt oikeesti kannasta vaihan tää? Täällä on jotain ne. Kiitos. Looter's Cavern. On, tuleeko taas täällä tällainen niinku... sellainen samanlainen skene? Kyllä. No meillä ei ole mitään rahaa, mitä varastaa. 26 kuulikkaa. Looter's on sit silleen niinku... ei perkele, nää oli ihan tyhjä tässä kun... Okay. Eikö meidän ampua tota? Jop. Ei kun niinku pitää hypätä tästä tiestä, kun mulla on toi jump... Okei, okay, okei. Okay. Onneks meiltä muutama noita korjausjuttujakin. Mä pitäis ampua koko päivässä, että saadaan noita. Hyppi! Hyppi! Jaa, tähän mut on niinku selkeästi paljon vaikeammasta. Kai tästä on hyötyä, kun me ammutaan sitä. Mä en tiedä, voiko tätä jotenkin niinku nopeuttaa, vaan onko se niinku striittattu, et se on tietty skene, missä vaiheessa menee rikki. Ammutaan nyt koko ajan, eikä sitä haittaakaan. Boost beamista sanoo. Hyi sot! Mihin mä törmäsin? Mitään käry. Ei hirveesti välitä noista, jos meidät noista saa niin vähän rahaa muuten. Hetkinen! Eikö taitaa vimppa vihollisen tilan? Kiitos. Mä rupesin miettiä, että hetkinen, missä siksi meidät jonkun reitin josta? Ja saatiinko me Pearlikin tosta? Todellakin me saatiin Pearl. Nice. Eiks täs pitää muuta? Piu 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 pau pau. Okei, se palauttaa takas. Joo, okei. No ja siinä oli taas tollai pienimuotoinen salari. Katsotaan, onks täällä jotain kans. Tää menee vissiin vaan joo. Hetkinen. Jotain, että oliks toi joku, mutta ei, se oli vaan tommonen pylväs vuon. Se ei ainakaan näyttäis olevan mitään. Ei mennä sinne. Kyllä kurkka. Tää näyttää aika täysin niinku tyhjältä.
You are now leaving territorial waters. Yeah. Final warning. Hirveä niinku kauhea musiikki tai niinku kun niinku doomsday musiikki. Ei mennä sinne, uskotaan. Hetken. Tää kun... Okei, mä oon ottanut myös. Katsotaan, näyttikö tää jotenkin uniikilta uuelta, mutta ei se vissiin sitä ollut. The secret entrance is in the third racetrack. Shawnee, Double H. Nino was able to download the old plans of the slaughterhouses. Apparently, the third racetrack of the championship passes right underneath the surrounding wall. We've spotted an opening in the wall, which seems to be large enough for the hovercraft. Okay, third racetrack. On niin kusee kyllä tää hamma. Katsotaan vielä tää puoli, onks täällä jotain. Siinä on ainakin... tollasta. Tos. Joo, täällä on vaan noin. Veikka täältä ei... joo, tonne tuskin kuuluu mennä. Siellä on... joku splashes. Olisiko sieltä joku elukka? Tuu... what the fuck? Kahden kilon valas. Niin se on. Pysy vähän kuumottaa, että pystyykö se kaatamaan. Joo, joo. Come on. Ota... miksi et sä ota kuva? Aha. Ota kuva siitä. Siihen se menee. Kato, kun olisi hyvä kuva. Nyt kun... pienestäkin. Mä... Siinä oli se meidän saama. Nyt pitää vaan ottaa, että se hyppää taas. Se on ilmeisesti se meidän moment of truth. Se on aika lähellä. Nice! Megaptera borealis. 2 tonnia. I was convinced that it was simply an old fisherman's tale. Okei, se on aika selkeästi tää pomppi. Tästä on aika vaikea missata. 4 tarvittais vielä. Aha, aika paljon kyllä. Joo, mutta siis tämähän nyt on selkeästi joku mesta. Tää taas joku looters-paikka. Now leaving territorial waters. Final warning. Yeah. Saankohan sinne mennä vai ei? Mikä tää pyörii video? Kyllä mä kokeilen mennä, mä katson mitä tapahtuu. Ehkä pitäis, mutta... You are now leaving territorial... Luther's Cavern. Kyllä. Nyt ne vie meidän. Nyt meillä on niinku massi. Looters! Eiks tää meidän kaikki massat taas? Ei ne vielä kun saat noin niin ajoin, no ei sit 26 nyt niin iso ero ei sit siis. Mitä? Hop! God damn you. No niin pystyykö mä niinku tällä targettaa jotenkin? Tää pohjassa. Pystyy vissi. Hop! Ei mä... se oli muuten aika lähellä. Mihin me menti? Yeah! Hop! Nyt hypätti liian aikaisin. Mä en tiedä, että hypätti. Siis täytyy sanoa se, mitä mä oon aikaisemminkin sanonut, että tässä pelissä on niinku yllättävän hyvät musiikit. Mä oon niitä kehonnut tässä aina välillä, mutta tota... se vähän tota niinku... ehkä jopa unohtuu. Tosi sellaiset uniikit. Uniikit biisi. Sopii oikein loistavasti tähän peliin. Ai iso, en mä nyt sitä tajua. Hop! Tähän meni vaikeeks. Se oli muuten oikeesti aika lähellä. Okei, koitapa nyt taas ampua sen. Mä veikkaan, että tää on skriptottu silleen, että se on ihan sama, että kuinka paljon damagees teet tota... tässä, että se menee sinne tiettyyn mestaan. Okei. Niin, tai sit tossa lopussa joutuu tekemään enemmän sitä damagea. Joo, nyt se periaatteessa hajosi samaan tien, kun se tuli tällä. Okei. Eli joko tai. Mut kumminkin skriptattu periaatteessa.